No niin, morjesta. Ollaan tänään lähdetty pitkästä aikaa reissuun ja ainakin semmoisen reissuun, että on kamera mukana ja tarkoitus olisi ajella tuonne eteläisen saaristoon yhden upean hiekkarannalle ja siellä olisi tarkoitus laittaa toi riippumaton leiri pystyyn ja nauttia näistä upeista keleistä, mitä nyt tällä hetkellä on. Että on pelkkää aurinkoa ja ei tuule yhtään ja lämpötila huitelee siellä jossain 24 asteessa. Ja sitten tosiaan olisi tarkoitus käydä hiukan siellä merellä snorklailemassa ja sukeltamassa ja etsimässä noita nokkahaukkia. Olisi tarkoitus yrittää löytää semmonen nokkahauki ja koittaa pyydystää sitä harppuunan kanssa. Ja katsotaan, että ylipäätänsä että löydetään me niitä nokkahaukkia ja jos semmonen löytyy, että osutaan me semmoseen ja saadaan me semmonen kiinni. Tavallaan siis se reissu idea on pääpiirteittäin. Mutta ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun ja palaillaan sit kun ollaan tuolla merenrannalla. Jes, se on moro. Kerros Kimmo, mitä tältä reissulta odotetaan? Nokkahauki ja kylmälaukullinen ja 2 kiloa ahveni. 2 kiloa ahveni vai? Toinen kylmälauku. Saa nähdä miten. Ainakin hyvät yöunet. Niinpä. Siinäs kuulitte kylmälaukullinen ahveni ja ei kun nokkahauki ja muutama pari kiloa ahven. Se on sit onnistunut reissu. Jaha, sit tultiin mestoille ja seuraavaksi lähdetään mereen vähän uimaan ja täällä on jo Adonis ottanut paidan pois ja valmistautuu suureen seikkailuun. Nyt ei mitään, heitetään puvut päälle ja lähdetään.
harjoitukset tehty ja reissu saatu päätökseen. Ja päätettiin, että ajetaankin sittenkin tänään kotiin jo, eikä jäädä tänne yöksi, mutta saatiin sentään yksi säyne saaliiksi ja tehdään siitä huomenna sitten päivällinen. Ei muuta kuin seuraavan kertaan. Moi!